Kiitoksia ja hyvää iltapäivää minultakin puolestani. On ollut kiinnostava päivä ja toivottavasti teillekin. Ja laitoin tuohon viestikenttään tuon meidän hphange@thl.fi sähköpostin, että nyt Stiinalle, Paulinalle ja meille muille niin lähettäkää kysymyksiä, kommentoita, ajatuksia, puoliajatuksia, puolipohdintoja. Niin me kerätään niitä sinne ja vastataan sieltä sit sillä tavalla, että me yhdessä pystytään näkemään. Mutta nyt mennään tähän asiaan, niin kuin puheenjohtaja Susanna sanoikin, että tilasto ja tietoa hanketyön tukena, mistä lähdetään. Mä keskustelinkin, me Hiiron kanssa soitettiin lähes kaikille, yhdelle Keski-Uudenmaalta ei tavoitettu, mutta voidaan soittaa uudestaan, jos halutaan. Niin sanottiin, että me ollaan tarkoituksena on, niin kuin Stiina ja Pauliina sanoikin, niin selvittää myöskin alueiden lähtötilannetta. Mitä se sitten tarkoittaa? Niin se tarkoittaa itse asiassa niiden tilastoja, tilastokuvauksia, tilastopohdintoja sen alueen niin kuin ominaisluonteen mukaista. Ja me tullaan käyttämään tätä hyväksi tässä meidän THL:n arviointiprosessissa. Me ollaan vammaisuuden osalta aina kommentoidaan meidän arviointiyksikön. Meillähän on arviointiyksikkö, joka rakentaa STM:lle tämmöiset alueelliset arvioinnit ja substanssiasiantuntijat, joita me aina kutsutaan esimerkiksi vammaispuoli, niin me luetaan ne tekstit ja katsotaan niitä aina ja yritetään kommentoida. Itse prosessissa ei olla tällä hetkellä sen kummempaa. Mutta meidän ajatus on nyt, että me sukellettaisiin vähän syvemmin jokaisen alueen ominaisluonteon ja katsottaisiin, mitä nousee sieltä alueelta ja mitä me nähdään THL:n aineistoista. Että meille tulisi tämmöinen tulevaisuuden pohdinta ja sitten samalla se vaikuttaisi myöskin siihen, että minkälaisia asioita pitäisi jatkossa seurata ja miten ne seuranta tehdään. Sitten niin me saadaan semmoista keskustelua ja silloin kun mä soitin, niin kaikki oli aika, mä koin, että kaikki oli tietysti mä sanoin, että te ehkä saatte rahaa ja sen jälkeen sanoin, että meillä olisi tämmöinen työtehtävä seuraavaa kertaa varten, mutta kaikki oli oikein innoissa ja me Iiron kanssa oltiin tosi innoissa, että me pystyttäisiin oikeasti keskustelemaan, että miltä tilastot näyttää ja tiedot näyttää ja mitä tietoa puuttuu ja minkälaisia asioita. Ja nyt meillä on tarkoitus, me eilen tehtiin tämä tämmöinen esitys, jossa me ajateltiin, että yritetään vähän kuvata, mitä tämä THL:n tietovarannot on vammaisuuden näkökulmasta. Ja tämä ei ole tyhjentävä, mutta tämä on ensimmäinen steppi. Ja me ollaan ajateltu niin, että me pidetään myöskin erillisiä tilaisuuksia tähän liittyen ja otetaan muita asiantuntijoita mukaan. Eli niille, jotka on tässä hankkeessa nyt mukana, kumppanina tai itse työntekijänä tai seuraavat jollakin tavalla tätä hanketta, niin nyt sitten saadaan sellaista tietoa, että mihin tämä maan tilasto- ja rekisteritieto on menossa. Sitten mä laitoin todella, että tiedolla johtaminen edellyttää tietoa, valinnat edellyttää tietoa, ymmärrys edellyttää tietoa. Sitten kaikkihan täydellyttää sydäntä myöskin, nyt jos sanoisin näin, kun kuuntelin näitä ihmisoikeuskysymyksiä. Ja sitten tässä on tämmöinen, me päätettiin Iiron kanssa laittaa nyt ihan tähän alkuun, että ja Iirokin voi kommentoida sitten, että mitä tämä on. Tämä kuvaa sitä aineistoa, mikä on THL:ssä käytettävissä. Meillä on aggregaatiotason tilastoaineistot, joissa on sosiaalipalvelujen toimintatilastot, kunnissa antavat tietoja, erilliskyselyt vammaispalveluista. Lokakuussa on tulossa, mä olen viime viikonloppuna lukenut sen ja vähän muutaman korjauksen tehnyt tai täydennyksen tehnyt siihen, mutta en tiedä menikö sekään läpi. Tänään se on ollut arvioitavana, niin on tämä 3 vuoden välein tehty erilliskysely vammaispalveluista. Todella kiinnostavaa, että Hannele Tanhua pyörittää sitä prosessia, hän kirjoittaa erinomaisesti ja me ajateltiin Eiron kanssa, että pyydettäisiin hänet sitten jossakin vaiheessa puhumaan niistä erilliskyselyistä ja muista tämmöisistä. Sitten meillä on rekisteriaineistot ja hoitoilmoitusrekisterit, terveyden ja sosiaalihuollon. Meillä on lastensuojelurekisterit, toimeentulorekisterit, sitten meillä on epämuodostumarekisterit. Ja mutta aina kysytään, että ei voiko epämuodostumarekisteristä sanoa, että vammaisten määrää. Ei voi. Epämuodostumaan tulee, jos puuttuu yksi sormi esimerkiksi. Niin vammaisuushan on suhteessa niin kuin ympäristö ja kaikkeen tämmöinen. Epämuodostumaan rekisterissä voi nähdä esimerkiksi fassin kasvamista ja tämän tyyppistä, mutta siitäkin voidaan sitten keskustella vielä tarkemmin. Sitten on näkövammarekisteri, jota pitää Näkövammaisten keskusliitto ja siinä on omansa asiansa. Siinä mä oon johtokunnan vara tai joku
työryhmä, joka vastaa sitä, mutta Mika Kissler on varsinaisena, että hänkin voi tulla meidän tutkijoista. Ja Mika Kissler tietää syntymärekisterit ja kaikki tämän tyyppiset. Nämä on niin kuin esimerkkejä nyt näistä. Et meillä on paljon tämmöisiä rekistereitä. Sitten aineistot yhdistettävissä henkilötunneksilla on väestötutkimusaineistot, on kouluterveyskysely, Terveys 2011, ATHJ ja nyt FinSote on varsinaisesti. Tämä on pikkusen vanhentunut, että me pitäisi muokata tämä, että FinSote on nyt se uusin. Mut kouluterveyskyselystä tuli eilen uusi raportti, näytän teiltä, mitä sieltä on tullut. Ja näähän on nämä kouluterveyskyselyt esimerkiksi kaikkien katsottavissa ja voi ajaa omalta alueelta. Ja varmaan te olette tehnytkin. Pyydän anteeksi, varmaan voin puhua semmoista, mikä on kaikille tuttua, mutta katsotaan nyt sitten. Raportointi on tilastoraportit, tutkimukset, sähköiset raportointivälineet, sotkanet, kuutiot, terveytemme ja niin edelleen. Ja sitten on tämä kartta. Joo, sitten on ehkä tuoreimpana tulokkaana tällainen meidän STM ja THL:n kuva, eli kustannus- ja vaikuttavuustieto indikaattoreista koostuva tällainen tietoikkuna, jossa on myöskin ikään kuin ehkä visuaalisemmin karttapohjaisesti tuotu tätä tietoa esille. Joo, ja Iiro tulee esittelemään sen, koska en mä tykkään siitä, se on yksi ihan kivoimpia. Sotkanetista sanon aina, niin kuin mä aina sanon, että se ei mene rikki, kokeilkaa sitä, sen saa vielä englanniksi ja ruotsiksi. Ja sitten sen kanssa voi leikkiä ja kokeilla kaikkea. Kuutiot on hieman hämäriä mulle tällä hetkellä, mutta kuutiosta me varmaan otetaan kans nyt se niin kuin selvää sitten seuraavaan. Eli nämä on niin kuin nämä väestö, rekisteri ja sitten tämmöinen tilastoaineisto, sosiaalipalvelun toimintatilastot. Ja osassa neissä on hetut, ei kaikissa. Ja tavoitteena olisi tulevaisuudessa, että me kerättäisiin hetullista tietoa ja ne pystyttäisiin yhdistelemään, jolloin pystytään sanomaan ja tämmöistä näin, ja sitten niin kunnolla tutkimaan niitä asioita. Mutta se lisää aina sen, että pitää olla oikeasti tätä tietosuojaa. Ja tässä talossa on aika iso tietosuoja. Meillä on uusille ihmisille on sanonut, että joka paikkaan ei pääse käymäänkään edes täällä. Että meillä on tietosuoja-alueita, joissa ei pidä heilua eikä pääsekään paikalle. Tästä ei varmaan muuta, Iiro. No sen mä olisin ehkä voinut vielä lisätä, että mä itse pidän tästä kuvasta äärimmäisen paljon, koska tämä mun mielestä hyvin kolmeen osaan jakaa tämän meidän ikään kuin tilastodatan ikään kuin sen keräämisen logiikan kautta. Ja sen ehkä voisin vielä lisätä, että kun meillä pikkuhiljaa sosiaalihuollon tieto sinne kantarekisteriin kerääntyy todennäköisesti varmaan tämän vuosikymmenen aikana, niin sitten ehkä aletaan tätä aggregaattitason tilastoaineistosta siirtymään enemmän sinne kantapuolelle. Tämä aggregaattitason tilastoaineistot, kyse on käytännössä tiedoista, joita THL kerää kunnilta ja kuntayhtymiltä. Joo. Ja tämä nyt innostaa mua siihen sanomaan, että kun sanoit kanta-arkistot, niin se, mikä on meidän työpöydällä myöskin, on tämä rakenteisen kirjaamisen suunnittelu. Ja meillä kun lainsäädäntöä muutetaan, me nyt tässä nyt tällä kertaa niin, että kun valas tulee jossakin vaiheessa, niin se, että se olisi myöskin etukäteen katsottu, että millä tavalla se rakenteisesti kirjataan, mitä siellä muutoksia on, ja se on tietysti käsitetyöskentelyä. Tämä kuulostaa usein semmoisella vähän ongelmalliselta, mutta ongelmasta se onkin, mutta se on vaan työtä, että se on. Kun joku kysyy, mitä me täällä tehdään, niin me yritetään vaikuttaa niin, että vammaisuus näkyisi oikealla tavalla eri puolille. Ja nyt mä olen niin iloinen, että meillä on 9 hanketta, jotka auttaa meitä tässä eteenpäin menemään. Ja tämä on niin kuin lähinnä Iiron ja mun pöydällä tämä rakenteisen kirjaamisen ja tämän tyyppisten tilastojen pohdinta. Meillä on ollut 2 tiedontarpeita ja aineistoja. Meillä on ollut 2 julkaisua. 2010 alussa silloinen ylilääkärimme, joka on jo eläkkeellä, Matti Ojala sanoi, että nyt pitää perustaa THL:n sellainen työryhmä, joka alkaa katsomaan YK:n vammaisten oikeuksien sopimuksen näkökulmasta, mitä vammaisuudesta tiedetään THL:ssä. No sitten mä ajattelin, että sitten me aloitettiin se, mä revin erilaisia ihmisiä, houkuttelin, painostin, pyysin ja osa innostui ihan hirveästi ja me saatiin aikaan tämmöinen tieto- ja tietoarvoita vammaisuudesta julkaisu 2017. Me tehtiin sitä 4 tai 5 vuotta ja välillä mä olin sitten aika tiukkanakin sitten joidenkin ihmisten kohdalla, että nyt se pitää saada. Ja me saatiin tämmöinen, mä toivon, että käytte lukemassa sen. Ja sitten tiekartta systemaattiselle tiedonkeruulle vammaispalvelussa niin syntyi
2020 ja nyt me viisastuttiin, että se on käännetty ruotsiksi ja englanniksi, koska sitten ulkomaalainen on ollut hyvin kiinnostuneita. Tähän mistä puhui Sirkka ja Stina ja Pauliina puhui tästä vertailusta, myöskin Suomea halutaan koko ajan tietää, niin me yritettiin helpottaa varsinkin pohjoismaisilla. Ja siinä on ajateltu vammaispalvelulakin uudistuksen vaikutuksia, millä tavalla me pystytään niitä seuraamaan. Mutta tuo ensimmäinen on semmoinen, että se antaa tähän Iiron lempikuvaan sisältöä. Ja sitten siellä on myöskin määritelty, itse olen kirjoittanut erityisesti sen vammaisuuden määrittely yhdessä Sanna Aholan kanssa sitä alkuun, että mikä on vammaisuuden määrittely. Et sitten nämä on niinku niitä, katon välillä, että onko mun mikrofoni paikoillaan, koska mä oon heilun yleensä niin paljon, mutta näyttää olevan ok. Mutta näitä me toivon, että katsotte ja voin lähettää, alimmasta voidaan lähettää, meillä on sitä painettua on vielä jäljellä, että jos te haluatte sitä, niin voimme sitten lähetellä. Mielellään läheteltäisiin kaikkia tavaroita teille, siis sanoisin nyt, kun meillä on, me ollaan varauduttu erilaisiin pieniin, mitä se sanoo se avin ihminen, että tämmöisiin niin kuin annettaviin pieniin tavaroihin, niillä oli joku hauska nimi. Miten hän sen toi joku, esille? Semmoinen pikku liikelahja, semmoinen niin kuin käteen annettava tämmöinen juttu, niin meillä on pikkusen niitä tuolla, että ehkä me laitetaan teille, että ne ei vanhene ja saatte iloa niihin. Mutta odottakaa innostuneesti. Mutta tuosta tiekartta systemaattiselle tiedonkeruulle, siinä oli Anu Muuri, oli mukana tuolta, joka vastaa tuosta sote-hankkeesta Anu Niemen kanssa, tästä uudesta isosta sote-rahoitusjutusta, 70 miljoonaa, kun ne kentillä toimii. Ja Sirkka oli mukana ja Iiro, ja me tehtiin viime syksynä sitä koko ajan, silloin ennen covidia. Me tavattiin ja mietittiin asioita ja saatiin tämmöinen pohdinta. Siinä on taustalla pohdittu myöskin 2030 agendaa, UNCRPD:tä ja sitten, että missä laissa löytyy mitäkin asioita. Mutta me saatiin tämmöinen hauska kuva. Eli tämä on Valaksessa. Silloin viime vuoden keväänä se rauenne Valaksen pohjalta. Me katsottiin, että löytyykö tietoa, että miten me voitaisiin seurata, että mitä tapahtuu jollakin kohdalla. Ja tässä on pykälät, silloin sen asian pykälät, en tiedä minkälaiseksi muuttuu. Punainen tarkoittaa sitä, että heikosti löytyy, ja niitä oli vammaisten henkilön osallistuminen ja osallisuuden tukeminen. Tietoa vähän tai ei lainkaan. Valmennus ja tuki, se oli se uusi lainsäädännön juttu, sitä on hyvin vähän. Se on lähinnä sopeutumisvalmennuksen ja asumiskokeiluun löytyy nyt kuntakyselyistä, kun katsoin uusimmat tiedot, niin sieltä löytyy paljon. Ja se on kiinnostavaa, että ne on noussut, niiden määrä on noussut nyt kuntakyselyyn. Sen verran voin paljastaa, jos ette kerro kenellekään, niin tästä uudesta tiedosta, niin se oli kiinnostava. Lapsen asumisen tuki, valitettavasti erittäin punainen ja lyhytaikainen huolenpito, se on myös erittäin huonolla. Se mikä oli hyvää, oli henkilökohtainen apu. Ja 26 000 mun mielestä, nyt on tullut vuoden 19 tilastot sotkanettiin. Henkilökohtaisen avun toteuttaminen, se on vähän, ne on kahdessa eri pykälässä, että se on sitä samaa asiaa. Se on tuossa esityksessä, oli kahdessa eri pykälässä. Ja päiväaikainen toiminta, tietoa saatavilla, jos ajatellaan päivätoimintaa, työtoimintaa. Liikkumisen tuki oli vihreällä, kun sitähän nyt on aika paljon, 99 000, oliko se 900 ihmistä on saanut vammaispalvelun kanssa 2019. Kuljetuspalvelun toteuttaminen vähän, talouden tuki erittäin vähän, tuki esteettömän asumiseen vähän, asumisen tuki yleensäkin aika vähän. Asumisesta voidaan sanoa, että me tiedetään kehitysvammaisten kohdalla kaikenlaisia erilaisia lukuja, sitten me tiedetään laitoksissa asuvien henkilöiden määrät, jos he on kehitysvammaisia. Mutta kokonaisuus pitäisi katsoa nyt mielenkiintoista. 18.11. on KEHAS-seminaari, joka järjestetään tässä samassa salissa etänä, niin suosittelen sinne tulemista. Silloin me julkaistaan näitä viimeisiä tilastoja. Olisiko tässä, Iiro? Me ollaan ajateltu keskustellen, että kun nyt kaikki on iltapäivällä väsyneitä, paitsi minä, mä oon virkistynyt, kun mä tulin nyt tähän paikalle, mutta... Eipä mulla ihan hirveästi tästä mielestäni kattavasti esittelit, että mun mielestä tietyllä tavalla kun tätä työstettiin ja mietittiin, että millä tavalla näistä eri pykälistä on tietoa, niin mitä sanot, Päivi, eikö iso osa, ellei suurin osa kuitenkin näistä tietolähteistä
mitä voidaan ikään kuin näiden pykälien osalta katsoa, nehän on käytännössä niitä aggregaattitason tilastoja, kyllä, eikö vaan? Kyllä. Eli käytännössä meidän sosiaalipalvelujen toimintatilasto, että sitten tämän 3 vuoden välein suoritettavan kuntakyselyn ikään kuin tuloksia. Ja tätä varten me ollaan nyt, tai on luonut semmoisen indikaattorin, jossa mä oon kerännyt kaikki vammaisuuteen liittyvät, suoraan liittyvät palvelut ja tehnyt niitä semmoisen, en siis ole itse tehnyt sitä, mutta olen pyytänyt semmoisen, että on kaikki ne palvelut on, ja ne katsotaan 100 000 verrattuna. Että juuri tämän takia, koska meillä ei löydy hetuista, mutta voidaan kuvitella, että eri alueiden intensiteetti, kuinka paljon yleensäkin myönnetään mitään palveluja, ne voidaan verrata. Ja sitä me ollaan verrattu tuohon Kelan 2 ylimpään alle 65-vuotiaan vammaisetuksiin ja eläkkeensaajan etuuksiin ja lasten etuuksiin. Mutta tämä oli tämmöinen, ja jos haluatte lukea lisää, niin sieltä löytyy kirjasta. Kirjasta löytyy ja varmaan avataan nyt, jos Valas tulee työskentelyyn, niin avataan tämäkin kirja. No, mutta sitten me suunniteltiin tämmöinen, tämä on siis ehdotus, ministeriölle suunniteltiin, tämä oli ministeriön toimeksianto, mitä me tehtiin, ja tässä on ehdotus, että miten tässä jatkossa pitäisi seurata, koska meidän pitäisi pystyä sanomaan, mitä muuttuu, jos tulee uusi lainsäädäntö. Tuossa on tuo FinSote, se on se väestötutkimus, se on 20, se on parhaillaan menossa, tulisi tammi-helmikuussa, tulee aineisto, ja me ollaan saatu pieni rahoitus, eli me katsotaan myöskin covidit sieltä tällä hetkellä ulos varmaan. Ja siellä on Washington Groupin nimi mukaiset nämä kysymykset, semmoiset toimintarajoitteisuuteen liittyvät kysymykset, joiden avulla me pystytään niitä katsomaan. Se on suunniteltu 2022-2024. Tuossa lukee täydentävä kysely, niin me ajateltiin, että me voidaan tehdä täydentäviä kyselyjä. Meillä on nyt pieni suunnitelma, me voidaan varmaan sitä myöhemmin kertoa lisää, kun me saadaan rahoitus selville. Ja suunnitelmaan niin, että mitkälainen on täydentävä kysely. Eli niille samoille ihmisille, jotka sieltä tulee toimintarajoitteisuuden jää kiinni, niin voisi soittaa ja kysyä lisää asioita, jos he antaa luvan. Tästä tietysti täytyy aina muistaa se, että ei ihmiset ole sitä varten, että THL soittelee ja lähettelee kysymyksiä, vaan ihmiset on elämistä varten, mutta katsotaan. Sitten kuntakysely on nyt valmistumassa ja sitten meillä on haaveina, että laaja kuntakysely 22, jos uusi lainsäädäntö tulee 23, vinkki vinkki. Sirkalle sinne. Sirkka istuu täällä vielä. Onneksi on Sirkka ollut tekemässä tätä näin, niin hän muistaa, mitä tässä kaikenlaisen. Muutoksen jälkeen kuntakysely jälleen 24. Eli meillä olisi 22 sellainen nollatilanne ja sitten 23 toteutus, 24 olisi sitten lopullinen. Erillisselvityksiä tehtäisiin koko ajan. Lapset, asuminen, liikkumispalvelut. Ja näitä me ollaan mietitty. Ja nyt meillä on alustavasti pohdittu sitä, että me tehtäisiin tästä seuraavaa niin kuin vielä tarkempi suunnitelma. Katsotaan, miten me pystytään tämä menemään. Unohdinko mä tästä jotakin, mitä sä ajattelit? Eipä varmaan oikeastaan muuta. Tosiaan ehkä voidaan vielä korostaa sitä, että tämä on vasta ehdotuksen tasolla. Ja tämä on ikään kuin meidän ikään kuin päästämme tällainen ikään kuin mikäli saamme rahaa, niin tätä kaikkea haluaisimme tehdä. Mutta ei luvata vielä toistaiseksi. Ja nyt näyttää siltä, että rahat pitää kerätä aika pieninä paloina. Eli FinSoteen me luultavasti saadaan ESR-hanketyyppinen, jossa me pystytään pikkusen kurkistamaan covidin kautta sitä aineistoa ravistelemaan. Ja sitten nämä erillisselvitykset, kouluterveyskysely ja tämän tyyppinen asuminen ja liikkumispalvelut kaiken kaikkiaan. Ja tämä on niin kuin tietysti sellainen asia, että jos teitä kiinnostaa siellä jossakin joku näistä asioista, niin mielellään tehtäisiin yhteistyötä, että ei kysyttäisi eri tavalla eri aineistoissa, vaan ei tyhjistettäisi niitä aineistoja. Ja sekin vielä, että me tunnistetaan täällä THL:ssä, että kunnissa ja kuntayhtymissä siellä alueella nämä voi olla välillä aika kuormittaviakin nämä meidän tietopyynnöt, mutta samaan ehkä hengenvetoon voisin sanoa, että me ei kuitenkaan, tai emme huviksemme kysele, että näitä kuitenkin sitten käytetään kehittämisessä ja tutkimuksessa. Mutta tehdään näistä parempia, olette vaikuttamassa tähänkin asiaan, että kasvatustieteilijä, yksi koulutus mulla on kasvatustieteilijä, siinä kun sanoin, että kun piilo-opetussuunnitelma, niin mä sanoin, että tässä on piilo-opetussuunnitelma, että opitaan tästä tilastoinnista ja voidaan vaikuttaa niin, että se olisi järkevämpää ja selkeämpää ja sen tiedolla johtamisen apuna. Sitten mä vilautan muutaman näitä esimerkin, että näette vähän minkälaisia on. Meillä on tämmöinen kuin toimintarajoitteisten ihmisten kokemuksia terveyspalveluista. Se on tuolta
se on väestötutkimuksista ja siinä on pitkä rivi ihmisiä, jotka on kirjoittanut. Ja tässä on toimintarajoitteista koskevien osuus 20 vuotta täyttäneestä väestössä. Tämä on FinSote. FinSotessa on yli 20-vuotiaat on ne, jotka otetaan sinne. Ja tässä nyt näkee sanomalehtien lukeminen, usean henkilön välisen keskustelun kuuleminen, puolen kilometrin käveleminen, muistaminen, keskittyminen, oppiminen, jokin enemmän toimintarajoite. Ja tässä on niin kuin naiset, miehet ja sitten tässä on se, siis ihmiset on kysynyt, näettekö lukea sanomalehteä. Jos käytätte yleensä silmälasia, niin se on ihan ok. Pystyttekö kävelemään puoli kilometriä? Naisista 6,6% toimintarajoitteisuutta oli prosenttia. Tästä sen näkee. Tämä on hyvin kiinnostavaa. Sitten siellä on käyty erilaisia termiä, koska väestötutkimuksessa kysytään paljon, niin pystytään sanomaan myöskin sitä, että mikä on työllisyys, mikä on opetuksen osuus. Ja voidaan tällä hetkellä sanoa ihan karkeasti, että vammaisten ihmisten, toimintarajoitteisten ihmisten koulutustaso on heikompi, työssäkäynti on heikompi ja he on köyhempiä kuin muut ihmiset. Siis suhteessa ei. Siellä on ääripäät, niin kuin meistä kaikista tietenkin tietää, mutta suhteessa muuhun väestöön. Ja se on vähän kansainvälistä tasoa tällä hetkellä. Mutta mitä me sille tehdään, niin se on taas toinen kysymys. Sitten tässä on noista kouluterveyskyselyistä on tehty useampia tämmöisiä. Tässä on toimintarajoitteisten nuorten hyvinvointi ja avun saaminen toteutuu yhdenvertaisuus. Nämä on teille esimerkkinä, koska te voitte mennä kouluterveyskyselyihin katsomaan omalta alueeltakin. Ja sitten tässä on erilaisia toimintarajoitteita koskevien nuorten hyvinvointi ja kasvatusympäristön turvallisuus. Nämä kannattaa vilkaista, jos te menette sinne, koska siinä näkee sitten noissa teksteissä, että mitkä mahdollisuudet on katsoa niitä aineistoja. Että onko se toimintarajoitteen mukaan vai kaikkien toimintarajoitteen mukaan vai haluaako katsoa jotakin muuta. Me tehtiin toissa vuonna tehtiin liikkumisrajoitteisten ihmisten kohdalta. Katsottiin kouluterveyskysely ja väestötutkimus ja Kelan aineistot ja tehtiin niistä yhteenveto yhdessä Invaliditon kanssa. No sitten eilen kolahti kouluterveyskyselyn tuloksia. Tuore lapsi ja nuoret perheenjäsenten, lapset ja nuoret perheenjäsenten hoivainen julkaisu. Ja tuossa on se julkari. Meillähän on julkari olemassa, niin sitä kannattaa katsoa. Se on kaikille avoin. Joo, se on siis sosiaali- ja terveysministeriön hallinnonalan tällainen julkaisualusta, missä muun muassa kaikki THL:n julkaisut löytyy. Joo. Mä en ole ollut tuossa kirjoittamassa, enkä muista nyt kuka tässä oli kirjoittamassa, mutta löytyy kouluterveyskysely ja katsoo tuon lapset ja nuoret perheenjäsenten hoivaina. Erittäin merkittävä avaus, oli 9-sivuinen. Sitten tämä oli se, mikä äsken mainitsin, että liikkumisrajoitteiset nuoret Suomessa, määrät, diagnoosi, syrjäytymisriskistä ja elämänlaatu. Ja joillakin menee erinomaisesti, mutta aika monella menee huonosti. Kiusattuja, kiusaajia ja tämän tyyppisiä asioita. Tämä on yllättävää, että tämä ei ole herättänyt yhtään keskustelua koko maassa, mutta sitä just eilen Iiron kanssa sanoi, että en tiedä, emmekö ole puffaneet tätä vai mistä, onko tämä niin kipeä asia. Että katsotaan, miten on. Ja onko tästä leimaava, jos sanotaan, että koska kysymyshän ei ole siinä, että kaikilla olisi huonosti. Ei kaikilla naisillakaan mene huonosti, vaikka joitakin lyödäänkin tai tulee väkivalta juttu. Tai ei kaikilla miehillä, kaikki miehet ei alkoholisoidu. Niin kuin sanoit, meillä on sellaisia stereotypioita. Ja vammaisuudessa on hirveän vaarallista se, että me aletaan stereotypioimaan, että kaikilla on joku tämmöinen. Aina pitää korostaa, että osalla menee erinomaisesti, mutta voidaanko miettiä, miten voisi meillä miedä erinomaisemmin. Ja tämä löytyy julkarista myöskin. Mä voisin vielä sen verran sanoa, että mikä mielestäni on niin kuin näiden väestökyselyiden ikään kuin kauneus on se, että se ei pelkästään ole se yksi kysymys, mitä voidaan aina katsoa esimerkiksi, että kuinka paljon on tietyllä tavalla niin kuin, luokiteltavaa toimintarajoitteisuutta siinä väestössä, vaan niitä pystytään sitten niin kuin ristiin ikään kuin ajamaan muiden tällaisten kysymysten kautta ja sekoittamaan ja niin kuin laittamaan päällekkäin, että me saadaan niin kuin esimerkiksi toimintarajoitteisista henkilöistä hyvin laajapohjainen niin kuin hyvinvoinnin analyysi, joka näillä väestökyselyillä on aika paljonkin selittävää voimaa, jos ajattelee tällaista laajaa hyvinvointia ja terveyttä. Mutta tässä yhteydessä on pakko sanoa, että surullinen asia on se, että niihin on vastataan nykyään vähemmän ja vähemmän. Ja meillä on semmoinen sanonta, että jos tulee kotiin tämä kysymys, niin on vastattava. Kyllä, sanoi toissa iltana tuli, sanoi, että ei ole tullut vielä hänelle.
Ja että vastataan se, silloin me ei pystytä ihan alueelle menemään, että meillä on, se on valtakunnan tasolla, me pystytään tällä hetkellä aika paljon, mutta kouluterveyskyselyissä on aika pitkälle jo pystyy alueellisesti menemään. Sitten. Joo. Hei, tuossa on Anu sanoo, että Autio Anu, että erittäin mielellä tehdään tätä kehitystyötä myös kuusikon työryhmässä ja ilman muuta, että kyllä ja kaikissa muissa, siellä on keskisuurten kuntien työryhmä on olemassa Kuntaliitossa ja kaikenlaisia muitakin, että tehdään yhdessä tästäkin Suomen parasta, jollei maailman, tai ehkä Pohjoismaiden parasta seurantaa. Voi olla. Puheenjohtaja tuossa äsken vaivihkaa muistutteli, että meillä on oikeastaan oikeastaan 4 minuuttia meidän aikaamme jäljellä. Mutta mä mietin, että mitä mieltä puheenjohtaja on, että voidaan varmaan nipistää sitten tästä meidän yhteenvetopuheenvuorostamme. Kyllä, olkaa hyvä, jatkakaa. Kiitos, kiitos. Anteeksi, me ollaan vähän innostuneita, mutta toivottavasti joku muukin. On siellä joku vielä jäljellä täällä, että kiva. Joo, sitten oli ideana, että Päivin kanssa hieman demonstroimme kahta tällaista THL:n ikään kuin tilastotuotetta, josta Päivi oikeastaan tuossa mainitsikin aikaisemmin tässä puheenvuorossa, josta toinen on tämä tietoikkuna ja toinen on sitten Sotkanet. Mutta mennään eka tuonne tietoikkunaan. Mä laitoin kysymyksen, että kuinka monelle tietoikkuna on tuttu, että jos on kaikille nyt. Joo. Tämä on nyt niin kuin tämän THL:n tietoikkuna. Tämä on vielä prototyyppiversio muuten, voisin mainita, mutta mielestäni tämän toiminnallisuus on sangen hyvä. Mitä mieltä Päivi on? Joo, mä käytän karttaa varsinkin, kun mä oon visualisti. Joo. Ja sitten tuossa on tuo, ylhäällä näkyy kaikki ulottuvuudet ja sitten on kaikkien tehtäväkokonaisuudet, niin jos sä vilautat niitä. Joo. Mä mietin, että jos katsottaisiin eka, että tässä on tosiaan, ensin voi katsoa näitä ulottuvuuksia, tai sitten vaihtoehtoisesti voi katsoa tehtäväkokonaisuuksien mukaan. Vammaisuuteen? Joo. Mä ajattelin, että se voisi olla varmaan ihan hyvä lähtökohta. Tosiaan nämä on aakkosjärjestyksessä, ja täältä ihan, anteeksi, ei ole aakkosjärjestyksessä, mutta silti vammaisten palvelut on täällä toiseksi alimpana. Jos sitä klikkaa, niin me saadaan ensiksi tähän taulukkomuotoon näitä kustannus- ja vaikuttavuusindikaattoreita nimenomaan vammaisten henkilöiden palveluiden perspektiivistä. Jos vähän kelaa alaspäin, niin näkee, että täällähän on ihan hyvä määrä näitä eri indikaattoreita. Nehän tulee tuolta Sotkanetista, kyllä. Niitä on 230 viimeksi, kun mä katsoin. Kyllä, mutta tänne tietoikkunaan ei ole otettu kaikki. Että tänne tietoikkunaan ikään kuin hyväksyttävät indikaattorit joutuu menemään sosiaali- ja terveysministeriön tämän kustannusvaikuttavuus käsittääkseni indikaattori johtoryhmän, työryhmän ikään kuin hyväksynnän eli läpi. Kuvatyöryhmä. Ja silloin me sanotaan, että onko se kuvalistalla. Niin. Saisiko sen kuvalistalle, jos tulee uusi indikaattori? Juuri näin. Valitaanko tästä vaikka? Otetaan alempana. Otetaan vammaispalvelu ihan. Otetaanko henkilökohtainen apu 0-17? Joo, otetaan se. Vaikka. Eli sen voi sitten valita tuosta noin. Sen näkee sitten, että se ikään kuin highlighttaantuu tuollaisella, onko se nyt oranssiväri vai ruskea väri. Sitten me voidaan, jos tosiaan halutaan visualisoida ihan maantieteen kautta, voidaan sitten painaa kartta-nappia. Sitten tämä ohjelma piirtää meille ensinnäkin maakuntapohjaisen kartan sekä sitten, no nyt se vielä lataa. Ota joku alue, joo, se lataa sen. Joo. Otetaan vaikkapa toi Pirkanmaa tuosta noin. No niin. Sitten huomataan, että meillä on nytten värikoodattuna ensinnäkin tämä koko Suomen pohja. Huomataan, että kyse on indikaattorista henkilökohtaisen avun 0-17-vuotiaita asiakkaita vuoden aikana kunnan kustantamat palvelut ja tosiaan per 100 000 vastaavan ikäistä henkilöä. Ja sitten nähdään, että Pirkanmaalla tämä luku on
131,2 eli 0-17-vuotiaista asiakasta per vastaavan ikäistä koko populaatiota. Ja sitten voidaan koko maan luku verrata sitten siihen Pirkanmaahan hieman alempi, eli 124,7. Näytätkö joku kunnan? Olisiko Tampere nyt vai joku Pirkanmaalta? Katsotaan, löydäänkö mä kartalta Tampere. Muistaakseni Tampere on anteeksi. Onko Tampere toinen? Joo. Tampere on tossa ja siellä sitten näkee, että Tampereella vastaava suhdeluku on 171,2 asiakasta, kun taas Pirkanmaalla se on 131,2. Ja tää on aika kiva tää tietoikkuna niin kun tällaisena visualisoinnin välineenä tällä indikaattoritiedolla. Ja sitten tähän tuo helposti voi, tuossa on semmoinen liukuma, niin voi käydä vaihtamassa, että jos haluakin katsoa yhtäkkiä. Katsotaanko aikuisten henkilökohtainen apu? Joo, se on sitten tuossa seuraavana. Se muuttuu näin nopeasti, että sen saa. Tampere on edelleenkin 100 000 verrattuna enemmän, mikä mä ymmärränkin se, että sehän on yksi keskuspaikoille yleensä kasaantuu vammaisia ihmisiä enemmän, niin tietenkin henkilökohtaista apuakin enemmän. Joo, mutta tosiaan tämä oli ehkä lyhykäisyydessään tämä tietoikkuna. Kannattaa varoa, että mä oon joskus eksynyt tänne leikkimään ja siinä ei meinaa tulla loppua, kun löytää vaikka ja mitä mielenkiintoista. Työaika. Mutta tätä kannattaa käydä. Sitä voi leikata tietenkin sieltä leikkaustoiminnolla, ne saa näitä kuvioita. Sitten semmoisen mä olin nyt laittanut tuohon meidän esitykseenkin. Halusin jonkun kuvan laittaa mielellään. Joo. Sitten jos keretään vielä, niin mennään tuonne Sotkanetin puolelle. Puheenjohtaja, olkaa hyvä. Kiitos. Me voitaisiin puhua näistä vaikka koko päivä. Kyllä. Sitten päästiin Sotkanetin puolelle. Ja Sotkanet on, kuten tuossa lukee tuossa Sotkanetin alla, tilastotietoja suomalaisten terveydestä ja hyvinvoinnista. Ja varmaan läsnäolijoista iso tai suurin osa on nimenomaan ehkä Sotkanetissa kiinnostunut vammaispalveluista. Ja Sotkanetillä on varmasti useita eri niin kuin tapoja käyttää, varmaan vähän riippuu käyttäjästä, mutta henkilökohtaisesti mä tykkään aina mennä tämän hyvinvointi-, terveys- ja toimintakyky-portletin kautta. Mä menen aina vammaisuusjutusta tuolta ylhäältä. Mä aina kirjoitan siihen. Niin, eli, joo. Eli joo. Miettikää, mitä kautta voitte mennä. Valitettavasti tässä ei ole mitään vammaisuuspainiketta. Ei ole tässä saatu. Mutta sinne voi mennä monella tavalla. Joo. Mutta jos mennään vaikka tuosta hyvinvointi- ja terveystoimintakykyportletista, sitten me saadaankin jo tähän tällainen ikään kuin lista näistä eri tämän kategorian indikaattoreista tai yläkäsitteistä. Sitten me huomataan, että tuolla onkin sitten vammaispalvelut alavalikko. Ja jos sen sitten painaa auki, niin sitten sieltä löytyykin vammaispalveluiden indikaattorit eri niin kuin tilastoittain kategorisoituna näitä indikaattoreita. Ja sitten mä sanoisin, että tuossa lukee asiasana ja vapaasana on haku. Jos ei ole ihan varma, niin joskus kannattaa kokeilla vähän eri tavalla, laittaa vapaasana haku ja sitten vaikka laittaa vammais, niin sitten sieltä tulee jotakin yllättäviäkin. Joo. Sieltä saattaa tuolla kouluterveyskyselyn aineistokin. Kyllä. Itse mä tykkään tosiaan tuolla vapaasanahaulla ehkä mieluummin hakea kuin tuolla asiasanahaulla, koska joissakin ne asiasanat ei ole niin laajoja kuin mitä ehkä sitten vapaasanahaulla löytyy. Mutta tästä meinaat näyttää meille. Mitä mieltä oot? Pitäisikö meidän lähteä ihan näiltä vammaispalvelujen indikaattorit peruslistalta? Otetaanko henkilökohtainen apu taas? Ne on kaksi napsaa. Jos napsaat alle 0,17 ja sitten 18,40, niin ne olisi ne samat. Niin ne näyttää täällä. Ja tosiaan, kun päästään tähän ihan indikaattorikohtaiseen listaukseen, tänne ilmestyy tällaiset valkoiset ikään kuin valintanamikat tai nappulat. Ja sitten jos sinne laittaa hakaset, tällä tavalla, niin sitten ne valitsee. Sitten jos mennään pikkasen alaspäin, sitten seuraavaksi pitäisi valita ne alueet, millä me halutaan tarkastella näitä indikaattoreita. Mä itse henkilökohtaisesti koen, että on hirveän helppoa lähteä siitä liikkeelle, että verrataan niin kuin tiettyä aluetta siihen koko maan ikään kuin keskiarvoon. Eli
tuosta löytyy joko hakemalla tai sitten se löytyy ihan tuosta heti alkuun koko maa ja nappaa sitten koko maan. Otetaanko Pirkanmaan reuna siihen viereen? Joo, sopii. Eli sitten tuolla on maakunnat ja siitä tuleekin sitten valikko alle. Ja Pirkanmaa tossa. Ja sitten voidaan myös ottaa, äsken katseltiin Tamperetta, niin otetaan sitten Pirkanmaa auki ja täältä löytyykin sitten Pirkanmaan kunnat alta. Ja tosta voi sitten valita Tampereen. Tai voi valita kaikki, jos haluaa. Voi valita vaikka mitä. Sitten seuraava steppi onkin, että katsotaan, että miltä vuosi tai mikä on tämä aikajana, mitä halutaan tarkastella. Siinä on nyt valmiiksi valittu 19-17, mutta voidaan ottaa vaikka koko 2010-luku, jos halutaan hieman pidempää aikajanaa tarkistella. Noin. Sitten kun meillä on kaikki nämä valittu, me painetaan tätä näytä tilastot -painiketta. Sitten Sotkanet ajaa ensiksi nämä tällaisen taulukkomuotoon. Eli kuten huomaa, että tässä on nämä kaksi indikaattoria, mitä me valittiin, eli 0-17-vuotiaat henkilökohtaisen avun asiakkaat per 100 000 vastaavan ikäistä, ja sitten nämä 18-64-vuotiaat asiakkaat myöskin per 100 000. Sitten voisi ehkä sanoa, että tuo osuus ja lukumäärä, jos te painatte sitä, joo, niin se teksti ei muutu. Se on edelleen 100 000, mutta varsinaiset luvut tulee sitten. No sitten absoluuttisia lukuja. Eli välillä ihmiset menee. Joo. Ja ja tämä ei mene rikki, tätä voi kokeilla. Ei, tätä voi niin kuin ns. Hakata edes takaisin. Ja sitten jos jostain syystä jotain tapahtuukin, niin aina voi palata ja hakea ne tiedot uudestaan. Ja sitten tätä voi täydentää myöskin, että jos menee nuolella, niin sitten nämä vanhat säilyy siellä ja sitten voi mennä ottamaan lisää. Esimerkiksi jos haluttaisikin yli 65-vuotiaat tähän näin mukaan. Joo. Täällä on sanottu, että tämä on tuttu. Mutta kiva kuulla. Mutta joo, tosiaan tässä nähdään nyt se aikajana vuodesta 2010 ja tuoreimmat luvut vuodelta 2019. Klikkaatko vielä tallennus? Mä ajattelin, että jos otetaan se viimeiseksi. Mä mietin, että eka voisi demonstroida, että tässäkin on tällaista visuaalista elementtiä. Ei, niin hienoa, ei ehkä niin hieno, mutta tätä niin kuin graafipainiketta painamalla, siinä näkyykin, että näytä viivakuvioina, niin sitä painamalla me saadaan sitten nämä kaaviomuotoon. Tästä voi olla iloa. Kyllä, joo. Että tässä näkee sen kehityksen tällä hetkellä vuoden tai 2010-luvun aikana. Ja sitten voidaan palata tuonne taulukkoon. Ehkä tuo 2009 lakimuutos vähän vaikuttaa. No se voi hyvin joo olla. Mutta se onkin jännittävää, että niin kun näitä tilastoja tulkittaessa pitää aina ymmärtää, että mitkä ne on ne mahdolliset taustatekijät. Oliko siellä kommenttia? Kysymys kuuluu Kukkaniemeltä Petteriltä, että kysymys opeille. Mitä tietoa toivoisitte löytyvän enemmän paremmin? Mitä tietoa olette huomanneet kaipaavanne? Mä tiedän, mitä kenttä kaipaa. Mä oon miettinyt paljon sitä, että mitä tietoa tarvitaan niin kuin maakunnissa, kun aletaan, kun siirrytään maakuuniin sote-jutussa. Et miten on? Se, mitä mä kaipaisin, on palvelupäätösten määrää. Siitä on ollut puhetta. Siinä on kentällä tietysti ongelmia. Sitten se, että kielteisten päätösten määrää ja tämän tyyppisiä, että aina kysytään. Mutta meiltä kysytään ihan kummallisia asioita aina välillä. Että voisi ihan niin kuin mitata, että kaikki, kun tänään tuolla Merjalla oli tuo avustaja tai opaskoira, niin varmaan opaskoirien määrääkin kysytään aina välillä. Mutta se on opaskoira firmasta tai sieltä koulutuksesta saa, mutta avustajakoirien määrät ja kaikki tämmöiset. Ja usein kysytään, että kuinka monta pyörätuolia on Suomessa tai rollaattoria. Mutta yleisen kysymys, että kuinka monta vammaista henkilöä on? Se on varmasti yleisin kysymys, minkä itse. Mutta me emme nyt vastaa siihen. Mutta mä toivoisin, että tulisi nyt tähän Petterin kysymykseen tulisi semmoinen, että mitä kentällä tarvitaan ihan siinä arjessa ja tiedolla johtamisen, niin se on nyt iso kysymys. Ja sitten mitä indikaattoreita, ja me yritetään nyt löytää teidän kanssa yhteistä. Ja sehän ei sitten tiedä, että mitä se sitten tarkoittaa, jos Pirkanmaalla on noin paljon henkilökohtaisen avun 0-17 saajia. Mitä se merkitsee suhteessa muualle? Ja se on se kysymys. Onko se hyvä vai huono?
Onko se erinomaista? Sitä voidaan sanoa, että se on vain suhteessa Suomen keskiarvoon. Ja me tarvittaisiin nyt sitä ympäristötietoa, että voi olla, että parempi, että se voi olla niin kuin, että joku asia on paremmin. Toisella paikkakunnalla joku toinen palvelu voi olla parempi tai sitten ei. Tähän me tarvittaisiin niin kuin ymmärrystä, että mitkä on ne indikaattorit. Erinomainen aasinsilta oikeastaan, koska seuraavaksi mä ajattelin näyttää, jokaisen indikaattorin vieressä on tällainen info-ind ja sitten indikaattori, kyllä, indikaattorin sit koodinumero. Ja sitä painamalla, aha, se avautuikin tuonne toiseen, mutta sitä painamalla avautuu kunkin indikaattorin tällainen niin sanottu metatietoboksi. Ja se on ensiarvoisen mun mielestä tärkeää, että ennen kuin lähdetään katsomaan ja analysoimaan näitä eri tilastoja, niin katsotaan tästä metadatasta, että mitä käytännössä se tilasto on niin kuin syönyt sisäänsä, niin sanotusti. Ja jos käydään tämän ihan nopsasti läpi, tässä on tietenkin ensin tämä indikaattorin nimi, sitten on tietolähde tässä tapauksessa, Terveyden hyvinvoinnin laitos. Sitten aikajana, että mistä lähtien sitä tietoa on kerätty ja milloin on viimeinen keräysvuosi. Ja päivitystiheys tätä kyseistä päivitetään kerran vuodessa. Ja viimeiset tiedot on päivitetty tässä ihan suht vastikään 3. päivä tätä kuuta. Sitten tässä on lyhyesti kuvailtu tämä indikaattorin tietosisältö. Sitten tämä tulkintatekstipätkä on mun mielestä erittäin mielenkiintoinen. Mä voin lukea tämän vaikka ihan ääneen, koska tämä on sen verran lyhyt. Indikaattori kuvaa vammaispalvelulain perusteella järjestetyn henkilökohtaisen avun laajuutta. Indikaattoria tulkittaessa on otettava huomioon, että palvelujärjestelmä on aina kokonaisuus ja eri kunnat valitsevat erilaisia järjestämistapoja. Yksittäisten palvelujen vertailu kuntien kesken ei siis kerro koko totuutta, sillä kunnassa voi olla panostettu muihin palveluihin. Että tätä niin kuin on mun mielestä, tämä on mielestäni äärimmäisen tärkeää näitä tilastoja katsellessa ottaa huomioon, että pitäisi ehkä ajatella sitä palvelujärjestelmää holistisesti. Ja siihen on se rakennettu se uusi indikaattori, jossa on kaikki palvelut ja suhteessa 100 000. Juuri näin. Sitten tässä on tämä lainsäädäntöpalikka, eli käytännössä kertoo, että mihin lainsäädäntöön kyseinen niin kuin mitattava asia perustuu. Ja sitten luokitukset, ja sitten tässä on nämä asiasanat, joita pistämällä siihen hakukenttään löytäisi muun muassa tämän kyseisen indikaattorin. Sitten kerrotaan tietolähde. Tässä tapauksessa se on tämä sosiaalipalvelujen toimintatilasto, jota THL kerää kunnilta. Ja sitten siinä on hieman avattu tätä kyseistä tietolähdettä. Sitten tilastorajoitukset. Siinä on paljon tekstiä, koska se muuttui 2015 ja mä ehkä hyppäisin tuosta nyt yli, koska siellä oli paljon ongelmia. Joo, kyllä. Mutta ehkä katsomassa. Ehkä tämä tarpeeksi näistä tilastojen tai indikaattorin metatiedoista. Sitten kuten Päivi sanoi tuossa aikaisemmin, nämä saa myös sitten ajettua ulos täältä Sotkanetistä vaikkapa Excel-muotoon. Eli käytännössä painaltaan tuosta tallennan namikasta ja sitten tallenna Excel-työkirjana, niin se vie sitten tämän taulukon Exceliin. Ja siellä sitä voi sitten niin kuin jatkojalostaa ja jatkokäyttää sellaisiin tarpeisiin kuin mitä sitten kulloinkin on. Mutta ehkä tämä sitten niin kuin Sotkanetista, vai mitä mieltä? Joo, ja mä laitoin tuonne, että oliko tästä hyötyä, ja Iiro lähettää tänään tai huomenna palautekyselyn teille kaikille, jotka olette ilmoittautuneet tähän, ja toivottavasti olette mukanakin olleet ilmoittautuneet, niin mä kysytään tätä, että mitä on hyötyä tämän tyyppistä, ja antakaa reippusti palautetta.